Agile AMK-projektin työkalut. Tässä esityksessä kerron Agile AMK-projektin työkaluista, jotka luovat edellytyksiä tehokkaaseen työskentelyyn. Työkaluilla on lukuisa määrä sovelluskohteita. Sellaisia ovat ainakin seuraavat: projektin hallinnan työkalut, oppimisympäristöt ja niiden rakentaminen, tiedostojen hallinta ja jakaminen, videoiden tuottaminen ja tallennusohjelmistot, mindmap ja käsitekartta työkalut, interaktiiviset sovellukset ja oppimisen digitaaliset työvälineet. Kerron nyt perusasioita näistä kaikista. Projektin hallinnan työkaluilla pyritään pitämään kokonaisuus suunnittelijoiden ja toteuttajien näpeissä. Tehokkaaseen projektien hallintaan tiimeille, jotka sijaitsevat toisistaan etäällä ja kuuluvat eri organisaatioihin, tarvitaan muun muassa seuraavia ominaisuuksia: tapaamis- ja videoneuvottelupalvelu, yhteistyö- ja kommunikaatioväline sekä projektinhallintatyökalu ja vieläpä tiedostojen hallinta- ja jakopalvelu, josta tarkemmin toisessa yhteydessä. Tapaamis- ja videoneuvottelupalvelujen valinnassa tärkeitä asioita ovat muun muassa seuraavat: kuinka suuri tiimi voi olla mukana yhtä aikaa, voiko jakaa ruutua, voiko tallentaa palaverin, millaiseen tarkoitukseen se sopii, webinaarit, tiimipalaverit, muut koulutukset ja käytetäänkö sitä esimerkiksi yhteistyöhön. Miten kirjautuminen tapahtuu, pitääkö rekisteröityä, onko palvelu toiminta varma? Entäpä hinta, joka on aina tärkeä seikka? Esimerkkinä tästä mainitsen paljon käytetyn Adobe Connectin eli AC. Yhteistyö- ja kommunikaatiovälineet. Niiden valintaan vaikuttavat seuraavat tekijät. Tiimeillä, joiden jäsenet työskentelevät etäällä toisistaan, voi olla tarvetta sähköpostia kehittyneemmälle digitaaliselle ryhmätyötilalle ja viestintäalustalle. Esimerkiksi projektien, hankkeiden ja tiimien käyttöön. Käyttötarkoitukset, yhteistyön tekemiseen, kommunikointiin ja tehokkaaseen työskentelyyn. Sisäisesti tai sidosryhmien kanssa. Jälleen hinta on huomioitava. Esimerkkinä tästä mainitsen Slackin ja kotimaisen Joikun. Projektin hallintatyökalut. Projektin hallintatyökalua valittaessa voi ottaa huomioon, kuinka monia ominaisuuksia seuraavista tarvitaan. Näitähän on paljon näitä ominaisuuksia. Henkilöiden resursointi projekteille, projektien osittaminen aliprojekteiksi ja tehtäviksi, tuntikirjanpito, projektien etenemisen seuranta ja aikataulun hallinta, kustannuslaskelmien tekeminen, matka- ja kululaskut, laskuttaminen tehtyjen tuntien perusteella, tuloksen hallinta, miten hyvin järjestelmä toimii organisaatiorajojen yli ja jälleen se kuuluisa hinta. Oppimisympäristöt ja niiden rakentaminen. Hyvä alusta luo perustan onnistuneelle verkkokurssille. Alustan tulisi sisältää seuraavia ominaisuuksia. Alustassa on monipuoliset, helppokäyttöiset perusvälineet verkkokurssien toteuttamiseen ja jakeluun. Siinä on loppukäyttäjän ilmoittautumismahdollisuus. Käyttöliittymän kieli on käyttäjän valittavissa. Se skaalautuu tietokoneille, tableteille ja kännyköille ja mielellään ilman erillisiä applikaatioita. Se noudattaa yleisiä saavutettavuussuosituksia, esimerkiksi W3C ja Web Content Accessibility Guidelines, hienoja nimityksiä. Edelleen tärkeitä seikkoja ovat seuraavat. Tarjolla on teknistä tukea. Varmuuskopiointi on mahdollinen.
materiaalin tai sinne luotujen aktiviteettien ja tehtävien omistajuuksien ja käyttöoikeuksien tulee säilyä niiden tekijällä tai tilaajalla. Palvelun on noudatettava suomalaista ja eurooppalaista yksilön tietosuoja- ja tietoturvalainsäädäntöä. Ja vielä lisäosien käyttömahdollisuus. Nämä lisäosat ovat alustan erikseen hinnoiteltavia optioita. Tiedostojen hallinta ja jakaminen. Materiaalien tallennuspaikka ja jakaminen ovat edellytyksiä yhteistyöskentelylle. Hyvässä tallennuspalvelussa yhteistyöskentely on helppoa, tila ei lopu kesken ja jakaminen onnistuu ongelmitta. Seuraavat seikat ovat tässä huomionarvoisia. Palvelun helppokäyttöisyys ja mobiilikäytön mahdollisuudet. Tilan tarve suhteessa hintaan sekä elinkaari. Automaattien versiointi ja muutoslogit tarpeen mukaan. Tunnushallinta ja pääsynvalvonta. Aineistojen jakaminen ja yhteistyöskentelyn ominaisuudet sekä materiaalin tuottamisen tuki. Videoiden tuottaminen ja tallennusohjelmistot. Laadukkaan videon tekeminen edellyttää studion, jossa ovat valot, kamera ja mikrofoni, eli sellainen ympäristö, missä me juuri nyt olemme, riittävästi aikaa kuvaukseen, editointiin ja tekstittämiseen. Laadukkaan ruudunkaappausvideon tekeminen puolestaan vaatii hyvän ruudunkaappausohjelman, jossa on myös asianmukainen editori sekä tietysti hyvän mikrofonin puheen tallentamiseen. Puhujan kasvojen näkyminen ainakin hetkittäin lisää videon inhimillisyyden tunnetta. Muista kasvojen sopiva valaistus, niin kuin tässä on nyt valaistuksen avulla hyvin huomioitu. Sijoita mikrofoni lähelle, mutta mielellään pois kuvasta. Ja tässähän se nyt on sijoitettu tuohon näköalan alapuolelle taitavasti. Mindmap ja käsitekarttatyökalut. Mindmap ja käsitekartta ovat hyödyllisiä visuaalisia työkaluja. Niitä voidaan soveltaa esimerkiksi tehtävien suunnitteluun, teemaan liittyvien keskeisten käsitteiden etsimiseen, luokitteluun ja järjestelyyn sekä suurten asiakokonaisuuksien hahmottamiseen ja ryhmittelyyn. Huomioi työkalun valinnassa sen helppokäyttöisyys ja se, voiko tuotokset jakaa verkon kautta. Ja tässä lopussa mainitaan muutamia tyypillisiä työkaluja, jotka tällä hetkellä ovat yleisesti käytössä. Interaktiiviset sovellukset. Nämä työkalut luovat vuorovaikutusta käyttäjän ja sisällön välille. Interaktiivisen sovelluksen valintaa kannattaa harkita seuraavien seikkojen perusteella. Työkalun helppokäyttöisyys, onko mobiilikäyttö mahdollinen, kuinka paljon apua se tuottaa sisällön tuottamiseen, muokkaamiseen ja jakamiseen. Ja vielä, luoko se puitteita käyttäjän oman ajattelun haastamiseen. Oppimisen digitaaliset apuvälineet. Oppimisen digitaalisiin apuvälineisiin pätee osittain samat seikat kuin viimeksi kuvaamiini interaktiivisiin sovelluksiin. Se tarkoittaa siis helppokäyttöisyyttä, mobiilikäytettävyyttä sekä hyötyä sisällön tuottamiseen, jakamiseen ja muokkaamiseen. Usean osallistujan ollessa mukana työskentelyssä on hyvä miettiä myös seuraavia piirteitä. Käytön luontevuus kaikkien osallistujien kannalta, toimiiko opiskelija yksin vai ryhmässä, sekä yhteisöllisen työskentelyn mahdollisuus ja osallistujien välinen vuorovaikutus, joka siinä tietysti on olennainen seikka. Lopputoteamuksena sitten esitän, että käytä riittävästi aikaa työvälineiden ja palvelujen valintaan, jotta yhteistyö- ja verkkokurssin toteuttaminen sujuu mallikkaasti.